Hei Satu, ostolaskusta on Suomessa ollut paljon puhetta viimeisten 20 vuoden aikana automatisoinnista ja sähköistämisestä, mutta miten myyntilaskuprosessi? Onko se oikeasti niin vaikea saada automatisoita kuin mitä tähän asti ollaan puhuttu? Hei Björn, se on kyllä osittain totta, mutta nykypäivänä todella paljon voidaan automatisoida. Ja samalla kun ne tietokoneet tekee sen työn, niin pystytään selkeyttämään niitä prosesseja siellä yrityksissä. Aivan. Niinpä esimerkiksi tuntikirjauksessa saadaan projektilaskutukseen, matka- ja kululaskuista saadaan projektilaskutukseen ja näin poispäin, eikö niin? Kyllä, juuri näin. Se laskujen lähetys ja niiden toki vastaanottaminen on aina jollain tasolla sensitiivistä, eli onhan se ihan hyvä, että siinä on ihminen myös välissä katsomassa, kun se lasku lähtee, ettei turhaa aiheuteta siellä omille asiakkaille pahaa mieltä. Aivan. Mitä sitten, jos asiakas ei maksakaan monesta huomautuksesta riippumatta? Mitä sitten? No automatisoimalla sen perintäprosessin, niin toimeksiantaja itse välttyy itse turhalta saatavien seuraamiselta. Eli silloin kun se perintään siirto on automatisoitu, niin se maksamaton myyntilasku siirtyy automaattisesti sinne perintätoimiston järjestelmän valvontaan. Aivan. Eli se perinnäprosessi käynnistyy ilman niitä ylimääräisiä muistilappuja siellä maksujen seurannassa. Aivan. Tämä kuulostaa aivan upealta. Onko tämmöisen kanssa helppo päästä alkuun? On kyllä. Eli mikäli se perintä ei ennestään ole tuttua, niin SVL:ltä saa kattavan tietopaketin perinnän niistä eri vaiheista, mitä meillä tapahtuu, sekä oman asiantuntijan, joka kanssa se asiointi sujuu sitten mukavasti ja asiantuntevasti.